Moro! Mä ja tässä tulee muutama sananen Venäjän Ukrainalla aloittamasta täysimittaisesta sotilaallisesta invaasiosta. Tänään viien silmässä aamulla Ukrainasta raportoitiin, että Venäjä on aloittanut ohjus- ja ilmaiskut Ukrainan puolelle ja Venäjä hyökkää käytännössä etelästä ja pohjoisesta Ukrainaan. Käytännössä tarkoituksena on lamaannuttaa sotilaallinen infrastruktuuri ja Putinin tekosyiden mukaan kyse on siitä, että Venäjä on menossa mukaan estämään kansanmurhaa ja, ja tuota, kukistamaan jonkinlaista fasisti- tai natsihallintoa. Ja tämähän on täysin toisinto siitä, mitä toisen maailmansodan aikaan ja, ja tuota, Neuvostoliiton aikaan, minkälaista retoriikkaa äh, silloiset neuvostojohtajat käytti, käytti tuota, äh, rajanaapureista ja äh, niistä kansoista, joita aikovat sitten sotilaallisesti ja, ja avulla alistaa. Mutta äh, tilanne on nyt tämä, Äh, oli absurdia lähteä aamulla viemään omaa lasta päiväkotiin, kun äh, tajus, että, et tilanne voisi olla tämä. Saattaisi olla omien lasten kanssa jonottamassa tuolla jonnekin pommisuojaan, kun, kun tuota Putinin äh, joukot äh, vyöryy Suomeen. Ja, ja tilanne on, en, mä en tiedä miten mä sanoisin tämän nyt äh, tarpeeksi painokkaasti, mutta tilanne on siis aivan äärimmäisen vakava. Ei pelkästään Ukrainan kannalta, Ukraina on ajatunut nyt siihen, Ää, liennytyspolitiikan viimeisen pisteeseen, mistä mä oon yrittänyt varoitella vuosikaudet, yli vuosikymmenen, että et Putinin kaltaisen diktaattorin kanssa liennytyspolitiikka ei auta, vaan on laitettava kovaa kovaa vastaan. Ja Eurooppa ja, ja länsimaailmat ää, valitsi sen liennyttämisen tien ja tässä on lopputulos. Nyt ikävä kyllä monet ukrainalaiset ja myös monet venäläiset nuoret maksaa omalla hengellään tämän meidän päättämättömien saamattomuuden ja, ja munattomuuden Putinin kaltaisen despoti edessä. Ja, ja tuota, en tiedä, mitä mun pitäisi sanoa. Tämä tuntuu jotenkin aivan hirvittävän absurdilta, kun on yli vuosikymmenen ajan yrittänyt kerätä näitä, näitä tuota, todisteita Putinin hallinnon pahantahtoisuudesta. Framille yrittänyt vakuuttaa ihmisiä siitä, että tämä liennytyspolitiikan tie ei ole oikea ja muuta. Ja, ja, nyt ollaan tässä pisteessä. Ja... Mitä tekee meidän valtiojohto? No, no ainakin Twitteri on nyt menty sitten kovasti. Haavisto, presidentti Niinistö, pääministeri Marin, on, ne on kovasti tuominnut. Ja, ja tuota, on tuomittu aikaisemminkin. Tuomittiin 2014, kun Venäjän valtaskrimiin. On tuomittu silloin, kun Venäjä ä, aloitti sotatoimet Georgiassa, kun aloitettiin sotatoimet Tsetseeniassa. Joka kerta länsimaailma on tuominut jyrkästi ä, Venäjän ja Putinin tekemiset, mutta asialle ei ole oikeastaan tehty mitään. Ja en mä valta olla sanomatta, että nyt se vitun mussutus siitä tuomitsemista, tuomitsemisesta ja kaikista muusta tämmöisestä joutavanpäiväisestä paskasta on nyt pakko loppua ja nyt on ruvettava toimimaan. Niin kuin mä oon niin monta kertaa sanonut, niin kuin kaikki turpoasiantuntijat on sanonut vuosikauet, kaksi vuosikymmentä tässä, että mikään tämmöiset höpölöpöt ei auta ketään yhtään pätkän vertaa. On laitettava sanktiota. Venäjä on äh, suljettava ulos Swift-rahansiirtojärjestelmästä. Äh, kaikki energiayhteistyö on lopetettava Venäjän kanssa. On aset Asetettava kauppapakotteita, Putinin ja sen sisäpiirin, kaikki varat on jäädytettävä ja tai takavarikoitava, mitä on läntiseen maailmaan piilotettu. Suome on liityttävä NATOon, puolustusyhteistyötä on parannettava, Ää, puolustuksesta on piettävä parempi huoli. Ja, ja tuota, jos nämä kaikki jutut ei riitä, niin sitten on ruvettava valmistautumaan sotaan, koska kyse ei ole enempää eikä vähempää kuin siitä, että Putin yrittää nyt testata, että riittääkö läntisellä maailmalla kantti yhdistäytyä tämän tyrania eessä. Ja jos ei, niin seuraavana tähtäimessä on Valko-Venäjä, joka on käytännössä jo miehitetty. Seuraavana on äh, Suomi, joka on äh, Naton, äh, tai ei ole siis Naton jäsen, mutta on Venäjän rajanaapuri. Ja lopulta, jos. Putin onnistuu pirstaloimaan tämän meidän läntisen arvoyhteisön ja tämän meidän liberaalidemokratioiden ä, yhteisen projektin, niin me hävitään tämä peli. Kyse ei ole enää siitä, että, että, menetetäänkö osia Ukrainasta tai menetetäänkö Ukraina ehkä kokonaan, vaan siitä, että tämä koko meidän läntinen elämäntapa, demokratia, on jumalauta vaarassa loppua. Niin nyt tämä tämmöinen saatanan lässytys, sen täytyy loppua. Nyt on Kerta kaikkiaan saatava tälle hommalle stoppi ja laitettava niin kovat sanktiot ja todellakin valmistauduttava sotaan, koska siihen tässä lopulta ajaudutaan, jos liennytys enää yhtään jatkuu. Ja mä, mä toivon, että jos te ajattelette, että no kylläpä se Tere nyt puhuu niin hirvittävän rumasti, niin lukekaa enemmän ja luulkaa vähemmän. Esimerkiksi tämä Putinin sisäpiirissä kirja tai tämä Tsukarin äh, Putinin sisäpiiri. Lukekaa nämä kirjat, niin te ymmärrätte, että Putinis, Putinissa ei ole kyse jotenkin semmoisesta tyypistä, jonka kanssa voi neuvotella hirvittävän järkevästi. Niin kuin mä sanoin, tarkoituksena Putinilla ei ole millään tavalla miellyttää yhtään ketään ja mikään lienytyspolitiikka ei auta, vaan voima auttaa, mikään muu ei auta. Mutta nytten Suomen, erityisesti Suomen, on nyt kaiken ase, Ukrainalle annettavan aseavun ja kaikkien näiden muiden juttujen lisäksi, mitä mä tuossa äsken sanoin, niin sinne NATOon on haettava nyt heti. Ja tässä on se riski, että Suomi ei sinne NATOon enää pääse. Se ei ole, se ei ole mikään automaatio, vaikka, vaikka NATOn suunnalta meille on semmoista luvattu, että jos nyt tulee hakemus, niin se käsitellään mahdollisimman nopeasti. Ja jos me ei päästä NATOon jäseneksi, niin silloin meidän on pakko ruveta kasvattaa puolustusbudjettia ja reserviä ollut ruvettava laajentamaan, koska me ollaan muutaman vuoden päästä silloin siinä tismalleen samassa tilanteessa, missä Ukraina on nyt. Eli että Venäjän panssarivaunut vyöryy rajan yli ja me joudutaan oikeasti puolustamaan meidän itsenäisyyttä. Tämä on se asia. Me ei enää voida välttyä verenvuodatukselta Ukrainassa, siellä se veri on vuotaa, mutta me voidaan välttyä siltä Suomessa. Nyt on aika toimia. Kaikki lässyttäminen mistään Thoughts and Prayers-tyyppisestä mepä ja diipadaapa on lopetettava. Ja nyt kaikki panokset toimintaan. Ihan kaikki panokset nyt toimintaan ja Ukrainan tukemiseen. Se tällä kertaa tästä. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.